katson, tuo mies on taas täällä. Mitä hän meistä tahtoo? Hän on kai joku matkustaja, joka ei saa unta. Ehkäpä hänelläkin on yhtä huono omatunto kuin minulla. Mutta et sinä olet tehnyt mitään pahaa. Siltäkö sinusta tuntuu? Minusta kaikki yhtä pimeätä kuin yö ympärillämme. Se pelottaa minua. Onko tämä matkakin? Olisit voinut selittää kaikki kirjeellä. Niin suuri pelkuri minä en sentään ole. Henkilöllisyyskortit, olkaa hyvä. Minun paperini ovat matkalaukussa. Menen hyttiin edeltä. Mutta mitä nyt loppujen lopuksi merkitsee, mitä tuollainen veturimies juttelee? On sinä kerran olet päättänyt. Antaa vaikka koko perämaan juoruta. Ethän sinä ole kuulemassa. Niinpä kyllä, mutta onhan se joka tapauksessa hyvin ilkeätä. Älä kiinnitä huomiota tuollaisiin pikkuhämmeihin. Meillähän on koko tulevaisuus edessä. Emmekö mekin voisi jo lähteä? Voimmehan yhtä hyvin istua tässä. Tahtoisin olla kanssasi kahden. Minä tiedän, että saisin sinut jälleen hyvälle mielelle. Mutta minä en halua olla sinun kanssasi kahden. Juuri nyt. Miksi sinä kartat minua? Onko se tuon miehen takia? Oi, älä nyt ole lapsellinen. Mutta etkö sä käsitä, että tämä asia on sellainen, että minun on hoidettava se yksin? Jaksatko hoitaa niin kuin se pitäisi? Niin kuin sinä tahdot. Tarkoitan. Etkö sinä tahdo samoin? Tahdon. Mutta minun on ajateltava myöskin häntä siellä kotona perässä. Luuletko sinä, että tämä on helppoa minulle? Etkö sinä ymmärrä, mitä merkitsee olla äiti? Kyllä, Maire. Mutta sitten... Puhukaamme asiasta vakavasti. Etkö sinäkin myönnä, että teen väärin jättäessäni kotiin ja lapseni? Tyttösi on niin pieni. Hän kyllä unohtaa. Ehkä. Mutta unohdanko minä? Niin, eikö totta? Kiitos. Niin tuolla Helsingissä siellä oli kaikki niin selvää ja helppoa. Mutta nyt... Mutta nyt? Sinä olet vieraantunut minusta, eikö totta? Ei. Sinulla on seikkailijan verta suolissasi, mutta minä olen vain tavallinen maalaisrouva. Maalaisrouva. Uskotko todella voisi hautautua tuonne pohjoiseen? Kytkettynä miehen, joka on järjestänyt elämänsä minuuttien ja sekuntien mukaan. Niin, mutta hän on minun mieheni. Ja hän on ollut hyvä ja kiltti minulle. Mutta sinä et rakasta häntä. Eihän konetta voi rakastaa. Rakkaus. Se on kaunis sana. Mutta onko se mitään muuta kuin sana? Mutta ajattele nyt. Aina samaa, päivästä päivään. Kello 6 tulee aamujuna, sitten lähdemme kävelemään, sanoo miehesi. Kello 3 syömme, kello 10 yöjunan jälkeen menemme nukkumaan. Niin, ja tietysti kunnon rautatievirkamiehen hän ottaa kellon mukaan sänkynkin. Niin kaikki kellon mukaan, miehesi kellon mukaan. Ja senkin minä olen unohtanut. Kaarlon kellon. Tietysti. Toisin ottaa sinut väkisin pois junasta ja viedä takaisin Helsinkiin. Väkisin. Sitä sinä et voi. Sanoiko tässä ole mitään muuta takana kuin tyttärsi? Entä tuo mies tuolla vaunussa? Sinä olet mustasukkainen. Ihan naurettavan mustasukkainen. Ehkä. Mutta vain siksi, että minä tahdon pitää sinusta kiinni. Niin, mutta toisella puolella on myös paljon, joka pitää minusta kiinni. Mutta rakas lapsi, eihän nyt tapahdu ensimmäistä kertaa maailmassa, että aviopuolisot eroavat, vaikka heillä onkin lapsia. Ehkä ei. Mutta se ei tee tätä asiaa helpommaksi. Eikä kauniimmaksi. Mitä sanoisit, jos me saisimme lapsen? Lähtitkö silloinkin yhtä kylmästi miehisi luo ja antaisit hänen leikkiä onnellista isää? Sinä olet raaka. Minun täytyy. Minä taistelen sinusta, sinua itseäsi vastaan. Etkö sinä käsitä, että minä en päästä sinua?
Olen saanut sen, mitä aion pitää sinut vaikka vastoin omaa tahtoasi. Ja minä aina mielelläni matkustan junassa. On niin mielenkiintoista tavata erilaisia ihmisiä. Hauska koittaa arvata, mitä he ovat miehiään ja minne matkustavat. Niin, ja kuitenkin kaikilla on sama päämäärä vuodella. Niin, tietysti. Mutta ennen sitä ehtii meille itse kullekin tapahtua hyvin paljon. Kas, tuollahan tulee vielä yksi meidän vaunusta. Istukaa tähän meidän pöytäämme, ellei teillä ole muuta tekemistä. Otamme tässä pientä yömyssyä. Kiitos, mutta... Tai miksei, mikäli herrat eivät häiriinny. Joo, totesimme tässä juuri, että matkalla tapaa aina mielenkiintoisia ihmisiä. Niin. Jopa salaperäisiäkin. Ei, kyllä minun täytyy jo lähteä. Minun piti vielä tavata... Kenet? Niin, ei se mitään tärkeää. Hyvää yötä. Minusta tuntuu, että tuo nuori mies on aikamoinen naissankari. Hänellä on oikeat sänkykamarisilmät. Anteeksi, minä unohdin. Kummallisia heppuja. Neiti, saanko minä maksaa?